No niin, hyvää iltaa ja tervetuloa Ducks Broadcastin viikon showhun. Ja tässä viikon showssa käymme läpi sitten Ducksin tämän kauden yllättäjät, kun runkosarja on loppunut ja playoffit alkavat sitten kohta, niin tähän on hyvä saama käydä läpi sitten nämä. Eli tämän kauden yllättäjät mä valitsin tähän 3 pelaajaa, ja joista yksi on tulokas. Ja se tulokashan on tietenkin Victor Fast, en olisi ikinä uskonut miehen onnistuvan noin hyvin. Eli mulla oli vähän skeptiset fiilingit, koska suomalainen olen, ja 6-1 voitto otettiin Ruotsista silloin, niin ehkä hieman skeptisesti suhtainen Fasti, mutta kyllä osoitti olevansa huipputasoa, ja on pitänyt Ducksin pystyssä monessa ottelussa, ja kyllä meikäläisen niin vuoden tulokasmokke, niin kyllä se menee tälle pelaajalle. Ja toinen pelaaja, Nick Bonino, löi itsensä läpi tällä kaudella itse omasta mielestä, ja muun muassa Los Angelesia vastaan siis teki hatteen paljon väärässä ole, siitä muista miehen parhaiten, kun lata monta maalia LA-verkkoon, mikä on aina hyvä. Ja Los Angeles voi painoa hiiteen, koska Ducks on se juttu. Ja sitten vielä viimeiseksi laitoin sitten Daniel Winnickin, joka kantoi Ducksia alkukaudesta erittäin paljon olkapäillään. Teki tehoja muun muassa Saku Koivun ketjussa, ja tietenkin auttoi Ducksia alkukaudella sitten erittäin paljon. Tässä 3 yllättäjää, jonka ei edes uskonut, että pärjää NHL:ssä niin hyvin. Ja tämän osan viikon showsta meikäläinen kuittaa, nähdään taas ensi viikolla, ellei jopa aikaisemminkin. Joten ei muuta kuin menkää Playerta seuraamaan, muistakaa seurata M-kisoja ja nähdään ensi kerralla. Morjens!